Niin, mihin datakeskuksia tarvitaan? Meillä on maailmassa jatkuvasti lisääntyvä tarve tiedon tallentamiselle. Eli näitä keskuksia tarvitaan, niitä tulee joka maahan ja Suomi on hyvä maa rakentaa datakeskuksia. Tämä on turvallinen maa ja täällä ei ole maanjäristyksiä. Täällä on niin kuin hyvää osaamista geosyntekille, paikallisesta geologiasta, luvituksesta, kaikesta, mitä näiden datakeskusten suunnittelun ympärillä liikkuu. Geosyntek pystyy tarjoamaan näihin datakeskussuunnitteluihin paikallista osaamista geologian, geotekniikan, ympäristöpalveluiden, sadevesisuunnittelun, mitä nyt tarvitaan suunnitteluhankkeessa, niin sitä osaamista meiltä löytyy täältä. Ja ennen kaikkea se löytyy suomen kielellä, mikä on todella tärkeää sitten, jos tulee viranomaisneuvonpitoja, niin sitten viranomaisia varten suomen kielellä toimitaan. Niin miksi pitäisi valita Geosyntek eikä jotain muuta yritystä? Meillä on hyvä paikallinen presenssi, me puhutaan suomen kieltä, niin puhuu kilpailijatkin, mutta me voidaan tuoda myös sitten ulkomailta osaamista vaikeampiin hankkeisiin ja sitä myöten saada asiakkaalle parempaa palvelua.